Energia on fysiikan tärkein käsite. Kaikki fysiikan ilmiöt liittyvät energiaan. Energia on tuttu sana sinulle, mutta osaatko selittää, mitä energia on? Mitä energia on? Fysiikassa vastaus on, että energia on kyky tehdä työtä. Seuraavaksi me tutustumme energiaan erilaisten energiamuotojen avulla. Auringosta säteilee energiaa. Auringossa tapahtuu ydinreaktioita, joissa vapautuu paljon energiaa. Tämä on säteilyenergiaa. Sinä tunnet säteilyenergian lämpönä ja näet sen valona. Kasvit käyttävät auringon säteilyenergiaa. Kasvi tekee säteilyenergian avulla vedestä ja hiilidioksidista sokeria ja happea. Kasvin sokeri on kemiallista energiaa. Kun sinä syöt ruokaa, sinä saat siitä kemiallista energiaa. Sinä tarvitset energiaa esimerkiksi liikkumiseen. Kun sinä liikut, sinulla on liike-energiaa. Mitä nopeammin sinä liikut, sitä enemmän sinulla on liike-energiaa. Potentiaalienergia tarkoittaa, että sinulla on maanpintaan nähden energiaa ja sinä voit esimerkiksi pudota. Kun sinä kiipeät korkealle vuorelle, sinun tekemä työ muuttuu potentiaalienergiaksi. Mitä korkeammalla maasta sinä olet, sitä enemmän sinulla on potentiaalienergiaa. Jos sinä putoat, niin potentiaalienergia muuttuu liike-energiaksi. Kun olet takaisin maan pinnalla, sinulla ei ole enää potentiaalienergiaa maan pintaan nähden. Kun syöt ruokaa, osa ruoan kemiallisesta energiasta muuttuu lämpöenergiaksi. Kun sinä liikut, osa sinun liike-energiasta muuttuu lämpöenergiaksi. Sinulle tulee kuuma. Kännykän käyttöä varten sinä tarvitset sähköenergiaa. Kännykän akussa on kemiallista energiaa, joka muuttuu sähköenergiaksi. Huomasitko, että esimerkkeissä energia muuttui eri muotoihin? Kännykän akussa kemiallinen energia muuttui sähköenergiaksi. Me opimme, että energia voi muuttaa muotoaan. Huomasitko, että esimerkkeissä energia siirtyi paikasta toiseen? Esimerkiksi ruoan kemiallinen energia siirtyi ruuasta sinuun. Me opimme, että energiaa voi siirtyä paikasta toiseen. Energiaa ei synny tyhjästä. Energiaa ei voi hävittää. Energian määrä ei muutu. Silloin kun energia muuttaa muotoaan tai energia siirtyy paikasta toiseen, sen määrä pysyy koko ajan samana. Tätä kutsutaan energian säilymislaiksi. Energian säilymislaki tarkoittaa, että energia voi muuttaa muotoaan tai siirtyä paikasta toiseen, mutta energian määrä pysyy samana. Laita silmät kiinni ja kuvittele, että seisot lähellä nuotiota. Mitä näet? Mitä kuulet? Mitä tunnet? Nuotiossa on paljon puuta. Puussa on paljon kemiallista energiaa. Nuotion palaessa kemiallinen energia muuttaa muotoaan. Sinä näet valoa. Sinä kuulet ääntä. Ja erityisesti sinä tunnet lämpöä. Nuotiossa kemiallinen energia muuttuu valoksi, ääneksi
ja lämpöenergiaksi. Tämän kuvion nimi on energiakaavio. Energiakaavion vasemmalla puolella on energian määrä ja muodot alussa. Oikealla puolella on energian määrä ja energiamuodot lopussa. Oikea puoli ja vasen puoli ovat yhtä suuria. Energian määrä ei muutu, mutta energiamuodot muuttuvat.